Kuulkaa ystävät kertomus kohtalosta, joka koettelee jokaista sielua tämän pohjoisen maan mailla. On hetki, jolloin valon valta himmenee ja pimeän portti sulkeutuu tarkalleen ottaen 9. tunnin lyönnillä. Siitä hetkestä ei ritareista jaloinkaan saa enää ostaa mallasjuomiaan torikauppialta. Ei väliä sen, kuinka uskollisesti olet valtakuntaa päiviesi ratoksi puolustanut. Ei väliä, kuinka monta kultakolikkoa kapsäkistäsi löytyy. Kun portit sulkeutuvat, niin sulkeutuu myös mahdollisuuksien ikkuna sekä sammuu sielun valo. Urhoollisimmatkin meistä vahvimmat myös havahtuvat vielä kylmään todellisuuteen, jos eivät huomioi aikarautansa juoksua tarkkaavaisesti. On ritarin taistosielun niin helppo koettelemusten jälkeen vain tuudittautua lepoon ja käydä maaten, vaikka velvollisuudet eivät suinkaan vielä olisi loppuneetkaan. Satuloikaa siis hevosenne, ystävät hyvät, koetelkaa jalkojenne voimia tai sulloutukaa valtakunnan julkisiin vankkureihin, sillä ken kellon 9. lyönnin unohtaa, se syntejänsä seuraavaan aamuun sovittaa. Ja niin he matkaan lähtivät. Kiirus oli hirmuinen ja ilmakin kuin morsian harmaa ja pahaenteinen. Halki esikaupungin he ratsuillaan kiitivät, heidän haarniskansa soittivat metallista fanfaaria, vauhdin ollessa niin hirmuinen kuin vain jano voi sen antaa. Eikä kauppahalli, tuo graalin malja, siltikään vielä heidän silmissään siintänyt. Aika tiimalasissa hupeni uhkaavasti, kunnes viimein kukkulan takaa ikiaikaisten tammipuiden välistä sen lyhtyjen kimallus osui ritareidemme haarniskoihin kylän ainoan kauppahallin akkunoiden kiiltäessä kuin papin kulli. He selvisivät, me selvisimme. On kuitenkin tärkeää muistaa, ettei kaikkien meidän kohtalo ollut yhtä ruusuinen ja siksi oikea, aito ritari, jonka sydän on puhdas, muistaa Jumalan ja valtakunnan edessä osoittaa kiitollisuuttaan myös kelloseppiä ja torimyyjiä kohtaan. Elämä kaunis, hyvää yötä.